Men's singles. Loppuottelijat ovat, the finalists are you, Igarashi, Japani Chakan. Rasmus Gemke, Tanska Denmark. Tuomari, umpire Gunnar Brandén, Ruotsi, Sweden. Syöttötuomari, service judge. Cyril Latulé. Jos päättyi äskeinen naisten kaksinpeli karsian voittoon. Sama voi tapahtua tässäkin. Juu Igarashi nimittäin on tullut karsinnan kautta loppuotteluun. Ja näissä tähän asti pelaamassa kuudessa ottelussa hän on hävinnyt yhden erän. Sen hän hävisi eilen Suomen Eetu Heinolan välierässä, jonka sitten Igarashi kuitenkin kolmannessa erässä vei 15-9. Igarashi on maailmanlistalla 134. Hänellä on tältä kaudelta Osakan kansainvälisen Challenge-luokan kisan voitto, eli saman kategorian kisa kuin tämä Finnish Open. Hän on ...22-vuotias tokiolainen. Rasmus Gemke on vuorostaan mahdollista siellä 111. Voitti eilen välierässä maamiehensä Tim Brunin selvin 21-16 lukemin. Jemkellä on tältä kaudelta Ruotsin kansainvälisen kisan välierä ja Itävallan avointen puolivälierä paikka taskussa. Hän on ready to play. Ladies and gentlemen, on my right, Yu Igarashi, Japan. And on my left, Rasmus Gemke, Denmark.
You, Igarashi, to serve. Love all. Play. One, love. Igarashi-san. Wait for the line judge. Service over. One, all. Service over, 2-1. Five, one. One. Service over. 2-6. Service over. Change. Seven, two. Thank you.
8-2. Service over. 3-9. Nine. Seven, nine. Service over, 10-7. Service over. 8-10.
9-10. Ten all. Seven-ten interval. On that side, there. Twenty seconds. You guys done? Time. Encore, please. Encore, please. You gotta shake. Done. Eleven, ten. Play. Service over. 11-all. Twelve, 11. Thirteen, 11. Service over. 12-13.
Service over, 14-12. Service over, 13-14. Fourteen all. Fifteen-14. Service over. 15-all. Sixteen-15. Igarashi-san? Change? Sixteen-15. Service over. Yeah. Igarashi-san? Okay, thank you. Back on court.
16 all. Seventeen, 16. Thank you. You guys done? Eighteen, 16. Nineteen, 16. Game point, 16. Service over. 17-20. Game. First game won by Rasmus Gemke, 21-17. Thank you.
20 seconds. 20 seconds. Second game, love all, play. Service over, one love. Time is over. One all. Service over. 2-1. Service over. 2-2. Service over, 3-2. Service over, 3-3. Igarashi-san, okay, sure. Thank you. Four, three. Service over, 4-4.
Service over. 5-4. Service over. 5-5. Service over. 6-6. Service over. 7-6. Service over. 7-8. Service over. 9-7.
Service over. 8-9. Nine all. Igarashi-san. Yes. Behind you. Thank you. Back on court, please. Nine all. Service over, 10-9. Eleven, nine, interval. Twenty seconds. Eleven, nine, play. Twelve, nine.
13-9. Okay. Service over, 10-13. Line judge. Line judge, mark the floor, please. Thank you. Line judge, please. Where he was on the floor? It closer in the middle. Then. Thank you. Thirteen all. No. No, we play. Thirteen all. Fourteen,
Service over. 14 all. Service over. 15-14. Service over. 15-all. Service over. 16-15. Service over. 16-all. Yes. Towel, quickly. Towel. Thank you. On court. Quickly. Let's go. Sixteen all. Service so over. 17-all. Service over.
18-17. Service over. 18-18. Play. Twenty, match point 18. Match won by Rasmus Gemke, 21-17, 21-18. Näin on tämä korkeatasoinen miesten kaksinpeli päättynyt, on palkintojen jakojen jaon aika. Palkinnot jakaa Suomen sulkapalloliiton puheenjohtaja Tarmo Pipartti ja häntä avustaa liiton varapuheenjohtaja Virkko Paavola Heglund.
Aloitamme hyvästä kakkosesta, good runner-up, Yu Igarashi, Japani, Japan. Voittaja, the champion, Rasmus Gemke, Tanska, Denmark. Kiitos, thank you. Tässä nyt odotellaan noin vajaat 5 minuuttia pientä teknistä taukoa, jonka televisiointi tähän kisan ohjelmaan aiheuttaa. Tämähän tulee Yle Areenasta tämä kisa. Seuraava ottelu on siis naisten nelipeliä.